Hyvää iltapäivää, kaikki. Väinöä otettas. Veikko olut 5/5. Tai sanotaan 4/5. Näin. Löytyy tällä lakkikin tuossa matkan varrella. En tiedä, tää tiedän kenen ehkä on, mutta että joku katselee tätä videoa, niin voi tulla täältä noutamaan. Tallessa on. Tai ei mulla taas muuta. Joo, pitäisiköhän ruveta kohta ottaa perjantai pöhnät ja kunnon känät. Perinteisesti. Joo, ei nyt jaksa rämpötellä perkele Väinöäkään. Eikä Veikkoakaan. Mutta näihin kuviin.